asuu Tanja luona ilmaiseksi, tekemättä mitään töitä. Ja eihän sitä tiedä, vaikka Tanja ottaisi mut takas. Ai. Mitäs tuosta? Täällä olisi kahvia. Keskiviikkona luumukiisseliä. Multa tuskin odottaa. Ja tässä on mun naisystäväni Tanja. Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Siinä on, ja ottanut lisää velkaa. No minkä ihmeen takia? Koska sä jäppäät oot oikein vastuun sun tekemisistä. Mitäs saisi olla? Ja hyvää tulloo. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Mitä helvettiä? Oot sä toi kundi tossa? No ei tietenkään. Suoniko, jotain muutama liikakilo. Mitäs tuosta? Ai jaa, mä en oo varmaan kuullut, kun puhelin soi. Älä sinä kuule tyttö puhu asioista, josta et mitään tiedä. Hei! Mullahan on monen vuoden kokemus kauppiaana olosta. Hieno homma. Mä haluttais kysyä sulta jotain. Perunamuusia Ismon salaisella nakkikastikkeella ja jälkiruuaksi luumukiisseliä ja jalkahierontaa. Katos. Tähän kauppa kaatuu alta aikayksikö. Hienot on hepäneitä. Ja kalliita. Älä nyt viti liioitella. Älä sinä kuule tyttö puhu asioista, josta et mitään tiedä. Katsokaa kaikki. Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Homo.